Siljapukkaa. Siljapukkaa, ai mitä palleroita. Muikeita palleroita, en itse näe kaikkia. Tästä täytyy ottaa jo keltaiset pois. Kovinaa juomaa, toi on tossa lehdet jo ihan... Lehdet lurpallaan, kun on vesi vähän loppunut, niin... Saa nähdä, jos se siitä vielä elpyy. Täällä on lämpöä, on 26. Joo. Täytyy kerätä noi keltaiset pois tosta. Joo, tästä saadaan taas päivän nuudeliannokseen. Sopiva setti. Tästä riittää puolet, tää on sen verran tujuu kamaa, mutta... Noi voi laittaa vaikka kaikki annokseen, jos haluu. Toi ei ole niin vahvaa laatua, mutta tämä on. Joo, muikeeta.